hyvää joulua kaikille. Tänään on joulu. Ja mä teen taas joulumaideen. Eli katsotaan mitä vuoden 2021 mun jouluun kuuluu. Ja joo. Mut ensimmäiseksi niin mä sain nyt aamulla jo mun Mystery Boxin, minkä mä tilasin 30. viime kuuta. Ja mä avaan sen nytte, mutta eri videolla siitä varmasti tullut jo video, jonka olette varmaan jo nähnyt, mutta mä menen nyt kuvaa sitä. Niin toivottavasti tulee jotain hyvää tavata. Eli teen saman kuin viime vuonna, eli avasin 20, 21, 22, 23, 24 luukut nyt jouluna vasta, ja nää tuli. Eli nais, nyt oli vaan 2 kalenteria, viime vuonna oli 4, eli vähän hillitty tänä vuonna, mutta kyllä. Sit mennään syömään puuroa. Eli Tumppi kävi tässä äsken meillä ja mä annoin sille joululahjaksi Matchestin eli Freba-kiekon ja vähän noita pieniä niitä piparmintu joulutikkuja tai sellaisia, olisikohan mulla täällä. Täällä on tällaisia ja mä sain häneltä täysin laatikon, jossa on paljon karkkeja. Sitten switchiin tollasii, että me saa laitettu sinne niinku ohjaimen niinku tatteihin ja sitten nokkoo. Joo. Tulimme juuri äsken saunasta ja mä laitoin jo nää juhlavaatteet päälle. Ja nyt vaan odotellaan, että vieraat tulee ja me ei meillä nytkään tule mitenkään älyttömästi vieraita koronan takia. Mun enon perhe ja sitten mun miaukki tulee. Ja joo. Kellohan on tällä hetkellä 2:30 ja ne tulee about 4 aikoihin. Silloin syödään ja sitten avataan jossain vaiheessa lahjat. Ja joo, mikäs tässä? Maistuu pi. Tähän väliin pienet jouluänärit. NR21:llä Suomi vastaan USA ja tää on siis mun oma tekemä tää Suomen joukkue. Sen takia on tällaiset paidat Suomella. Ja kyllä. 4-5. Yes, elikkäs. Tuli lahjat ja mä oon tässä vähän tsiikailun niitä. Ja mä teen ihan just lahjoja esittelen videon. Huomenna tulee osa lahjoista, joten se jatkuu siis huomenna vielä. Ja kohta on ruoan jälkkäri. Ja käydään kattoos kohta, mitä sieltä löytyy. Yeah.
Ja sit mä alan pelaa vähän NRI. Oho, NRI alan vähän pelailee NRI 21. Ja 22, sori. Sain joululahjaksi siis tämän. Ja let's go! Aloitin nuorten MM-kisat. U20. Ja eka peli Saksaa vastaa 5-0 voitto. Maistupi. Kuvasin just äsken lahjojen esittely videota, joka jatkuu huomenna. Ja nyt mä laittelen vähän näitä lahjoja niin kuin kaappiin ja paikoilleen. Joo, kyllä kyllä. Sukat kaappiin ja en tiedä mitä vielä sen jälkeen teen. Tää jouluvlogi oli tässä. Mä lähden nyt nukkumaan, joten hyvää joulua vielä kaikille. Me nähdään tulevissa videoissa ja se olisi morjentes.